Tällä videolla luomme yleiskatsauksen EMAT 1 kirjaan. Kirja on lukion pitkän matematiikan ensimmäisen kurssin kirja, funktiot ja yhtälöt. Kirja on sähköinen, selainpohjainen oppikirja, joka ei vaadi toimijakseen kuin järkevän selaimen, esimerkiksi uusimman version Firefoxista. Kirja sisältää saman oppisisällön kuin perinteiset paperiset matematiikan oppikirjat. Kirja on helppo selata sivu kerrallaan ja lisäksi halutulle sivulle siirtyminen onnistuu näppärästi valitsemalla sivu sisällysluettelosta. Kirjassa on perinteisten sisältöjen lisäksi interaktiivisia elementtejä, kuten interaktiivisia kuvaajia, joissa lukijan on helppo tutustua esimerkiksi funktion kertoimien vaikutukseen funktion kuvaajaan, tai niin kuin tässä voidaan tutkia kantaluvun vaikutusta eksponenttifunktion kulkuun. Kirjan esimerkit on esitetty rakenteisiin päättelyketjuin. Tämä tarkoittaa, että ratkaisun kaikkien askeleiden perustelut on kirjoitettu näkyviin, jolloin ratkaisun ymmärtäminen helpottuu. Tämä myös mahdollistaa esimerkkien läpikäymisen askel kerrallaan, jolloin lukijan on helpompaa keskittyä ratkaisun osien ymmärtämiseen. Asetuksista päättelyketjut saa näkymään askeleittain. Lisäksi kirjan käyttömukavuutta lisää mahdollisuus vaihtaa kirjan ulkoasua mieleiseksi asetusvalikosta. Kirjassa on myös kahdenlaisia tehtäviä, sekä interaktiivisia tehtäviä, jotka kirjan järjestelmä tarkistaa automaattisesti, että perinteisiä tehtäviä, jotka normaalisti ratkaistaisiin vihkoon. Kirjaan on kuitenkin sisällytetty editori, jolla matematiikan kirjoittaminen on mahdollista tietokoneella, ja tehtävät voidaan ratkaista suoraan kirjaan. Editori tukee myös päättelyketjujen tuottamista. Lisäksi tehtävien ratkaisujen osiksi opiskelijoiden on mahdollista luoda omia kuvaajia, taulukoita ja merkkikaavioita niitä varten kehitetyillä työkaluilla. Tehtävät on mahdollista palauttaa verkossa opettajalle, jolloin opettaja voi helposti antaa tehtävistä palautetta kirjan kautta.